että silleen mieluummin mahdollisimman pian mä yritän, jos te pidätte niin mun videosta, niin mä yritän tehdä niitä ainakin kerran viikossa tai jotain. Ja please pistäkää oikeesti niitä ehdotuksia tonne alas, koska mulla ei siis yhtään ideoita näiden videoiden suhteen ja tälleen näin. Mut mä tänään teen jonkun laukun sisältövideon, vai mikä onkaan. Silleen tekisin koululaukun sisällön, mutta mä en jaksa, koska mulla on kaikki kirjat ja kaikki koulussa ja tämmöistä. Joo, siis mä en oo tänään meitä yhtään mitään. Tälleen näin. Ja täällä on tosi tummaa, täällä ei melkein näe mitään. Joo, eli siis mä vaan nyt paikkaan. Joo, siis tuolla mä niin mä teen sellainen mun laukun sisällä videon. Mut joo. Tää on niinku mun laukunkilaukku. Niin tälleen näin. Kuulokkeet. Maxellin ja Samsungin jotkut kuulokkeet. Josta on tää kuulokkeen toinen suoja lähtenyt jotenkin irti. Ja mut toisessa on vaan tämä. Eli nämä tämmöset tavalliset kuulokkeet. Ja, eli siis nämä on tämmöset tavalliset valkoiset Samsungin Maxellin kuulokkeet. Ja varapaita, jos tulee jossain paidassa kuuma tai jotain tämmöstä, niin tämmönen sweet paita, mitä tämmönen sydän tosta jollain me paletella. Tai sitten suomapulla. Tää on kyllä aika lämmintä. En tiedä paljon on ollut tuolla sitten. Sitten kampat ja pannari, jotka minulla on yleensä, jos menee hiukset tai tarvii pistää hiuksia kiinni tai sain harjata. Ja silleen, ja aurinkolasit ja silleen. Nää on kai joku jostain. En tiedä. Tai jostain. Ne siis mun kaupunkilasit. Mä käytän Ray-Bania koulussa. Ja joo. Sitten mun meikkilaukku, joka on nyt tämmösiä tavallisia arkkihäkkijuttuja. Tää on Ripsarin New York Maybelline. Joku Maybelline New York. Maskara, joku tämmönen. Ja sitten L'Orealin peitepuikko. Sitten kolmikynslakkaa. Eli siis tää on tämmönen punainen. Sitten liila. Tää ei varmaan näe kunnolla. Ja vihreä, mutta tää näkyy paljon huonommin. Sitten tämmönen huulipuna. Luomivärisetti, tämmönen. Tuolla on mustaa, harmaata, sitten tämmöstä vaaleanpinkkiä, sinistä. Ei kun siis toi on vaalean. Nää. Vaaleanlilaa, sitten sinistä, tummaa lilaa ja valkoista. Eli siis tässä on jotkut mun osa leikeistä. Sitten kajaali, tämmönen liila. Pikkuripsari, makkaripsari. Sitten tämmönen ruskea, paska ripsari. Ja
Keni, joku erotin, joku tämmönen tyhmä. Sitten onkohan mulla tuolla muuta. Mulla on näitä kaikkia ilmeisteltävää, on pakko olla mukana yleensäkin ottaen. Mut oikeesti please pistäkää ideoita tänne alas. Ja sanokaa oliks mä turhan innokas tai jotain tämmöstä. Mä yritin tehdä tästä mahdollisimman lyhyen. Mut joo ja ideoita kiitos. Moi!